tehdään tässä Minecraftia. Noniin. Katsotaan, maistaapa sitten. Oho. Sori. Ihan hyvää. Perusmaku. Jaha. Rojaa. No jahas. No ihan hyvä. Arvosana 3-5. Kautta 10. No niin, nyt päästiin seuraavan juomaan. Red Bull. Ja tämä kaverini Olavi kuvaa sen. No niin, kuvataanpas. Siinä se nyt on. Minä olen Ilmari ja minä kuvan nämä Red Bullia. No ei. Nyt joudutaan avaamaan tämän. Voi harmi. Oho, tapas tiukkaa siinä. Oho. Ja vähän joku missä. Auts. Ai voi, pikkupäkä saa avata. Koska se on siinä tölkissä kiinni. Niin. No niin, aukesi se. Hyvä sihahdus kuuluu. Sitten maistellaanpas tämmöstä vedenrastanne panttia. Ihan hyvää. Tuossa lukee, että niin kuin näette, nautitaan jääkylmänä. Sori, ei kyllä vaan näy, mutta siinä lukee kyllä. Kokeilles, kattoo. Ei siinä kyllä näy, mutta ihan sama. Ai jaa. Siinä lukee, että Anyway. No mut. Repulantaa siivet. Aiha, virkistää kehoa ja mieltä. Voi vittu. Väärin meni. No, mutta Joo, Red Bull sekas